So sitten, good morning everybody, ladies and playboys, boys and girls, this is the maanantai, ja voi morjes, looking, is the bad days in the Monday, no lenkit. Mitä sitä tänään tekisi? Pitäisi vähän siivota keittiökin, kun on niin pommin jäljiltä keittiökin, kun ei pysy keittiö ei pysy siistiinä. Se on ihan pommin jäljiltä. On tämä keittiö. Aamuveden painan naamariin. Voi morjesta. Herra, ottaa aivoon toi sade. GoProlla voi kuvata sen lenkin sitten, mutta sit jos tulee joku kohta, että nyt tosta voisi saada hyvän kuvan, niin millä otat kuvan? Kun ei sulla ole mitään vehjettä, millä sä voit räntäsateessa sen kuvan napata. No GoProllakin sen kuvan saa, kyllä. Mutta sä et voi zoomata sinne kohteeseen, että nyt se kohde on tossa, ja sä voisit zoomata siihen lähelle sitä kohdetta, ja sä oot niin kaukana itse, että sä et voi lähelle mennä, kun se karkaa se kohde. Niin se on niin sekunneista kiinni, kun sun pitää olla kameratanassa ottaa se kuva. Melkein naama siinä kohteessa kiinni, eli kun sä saat sen kuvan siitä. Kahvikuppi on melkein nenässä kiinni, kun mä otan GoProlla sen valokuvan. Nyt kun siellä sataa noin pirusti tätä räntää, niin en mä voi millään Nikon 3200 Nikonilla mennä räntäsateessa sen putken kanssa siellä. Se vesi ja lumi tekee oikkarin sinne kameraan, niin se menee paskaksi. Ja meikä ei ole sali-ihmisiä. Mä en tiedä mikä siinä, jotenkin siinä salilla käymisessä ei. Se ei vaan ole meikäläisen juttu. Mä en tiedä mikä siinä on siinä salilla käymisessä. Se ei vaan ole meikän se juttu pumpata rautaa niin, että naparuskaa. Vai onko se juttu, että ei halua näyttää sellaiselta kaapilta, sellaiselta hartiat, leveet ja ylävartalo on sellainen kauhean, vähän niin kuin arskalla. Ihmisen kehoa ei kuulu muokata. Kun se luoja on sen luonut, niin se on luonut sellaiseksi kuin se on. Ja se pitää pysyä sellaisena kuin se on. Mutta ihminen on keksinyt, että sitä voi muokata. 2, 3. Se olisi sitten ystävänpäivä sitten, hei. Mitä meinaat ystävänpäivänä touhuta? Ystävänpäivää. Voitto, Timo ja Valentin. Onko jo suunnitelmia? Lähteä syömään vai juoda kahvit vai lähteä ruvan... Vaikka mennä ulkoilemaan tai jotain, mutta jos tuo ilma on tommonen, niin mennyt sitten ulkoileen tai jotain. Näin se vaan menee. Meikä ei ole suunnitellut yhtään mitään ystävänpäivälle. Olis pitänyt kenkkeleen. Kenkkumainen ilma. Niin miten sitä ulkoilisi tänään sitten? Sitä mietitään tässä sitten. Pistetään mietintämyssyt päähän ja ruvetaan miettimään, että miten sitä ulkoilis, kun ilma on tällainen kenkkumainen sää? Se olisi ystävänpäivä. Mitä meinaat vietellä sen? Minä otan kohta kahvia. Kaalipuuroa! Ei juustolla, vaan kaalilla. Joo, ja sit mä heitin vielä ton hammasharjankin. Hammasharjakin oli jo rupes tökkimään. Hammasharjakin rupesi vähentämään tehoa sen takia, kun se akku siitä kans meni. Joo, kaalipuuroa sitten olisi tarjolla tälle aamulle. Olisi täällä nyt kaalista puuroa. Missäs meikäläisen kaali on? Kaali on. Vai oliko meikäläisellä kaalia enää täällä? Vai puhunko mä ihan läpiä päähän, että ei mä mitään kaalipuuroa syökkää? Että mä ihan mitään kaalipuuroa syökkää. Kaalia täällä on. Juustopuurosta pyörii sukat jalassa ja kaalipuurosta elämä hymyilee. Ei mitään muuta kuin tätä. En tiedä missä sekin taas tuli toi sanonta. On the road. Se tulee jostakin. Mä en tiedä mistä se on tullut. Että vedetään nopeasti kuin on the road. Kaali on siinä. Silkutettuna siinä. Oho, mitäs tää nyt? No voi jumaa! Voi paska! Voi! Tämäkin täällä vielä. Mitä tää nyt tällä isaatana meni? Kattokaa nyt. Piru! Miksi tää puuro meni nyt tällaiseks? Voi piru!
miten se nyt noin lähtee kiehumaan, saatana? Niin. Minkälainen ilma tuolla nyt on tuolla ulkona, niin katsotaan. Sataako siellä? Oho. Oho. Tämä teksti, mikä on lyijykynällä kirjoitettu, se on kirjoitettu Kelan paperiin. Sarja pitää lukea videolla. Hei niillä kaksi, terveisiä yllä täältä Pohjois-Koreasta. Olemme seuranneet kanavaasi jo pitkään. Ja videosi ovat mahtavia. Ohessa muutama kysymys. Hyvää kesän odotusta. Aiotko pyöräillä kesällä? Totta kai jonkun verran tulee pyöräiltä. Milloin liityt valta, kuulu, kansalle? Milloin liityt valta kuuluu kansanpuolueeseen? En ole liittymässä. Kiinnostaako Metroid Deluxen karhu? No ei kiinnosta. Ei tee sipsiä yhtään mieli. Mulla on sipsipussi ja se ei mene luikauksella naamariin. Se olisi mennyt jo heti naamariin. Se ei vaan luikahda. Se pitäisi laittaa vaikka jonnekin. Pitäisikö tehdä siihen pieni pilettireijät siihen pussiin ja laittaa siitä narut roikkumaan, että roikkuisi jossain se sipsipussi, tai sitten mä laitan sennekin hyllyyn tommosenaan sen sipsipussin sinne muistuttaan siitä, että ei sipsit mennyt naamariin. Hampaitten pesuun ja nukkumaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Näin meni. Ystävänpäivä, miten sinun ystävänpäivä meni? Menikö mukavasti näihin kuviin ja tunnelmiin? Ei ole paasausta ollenkaan. 5/5. Tiistätä kaikille. No niin, good morning everybody. Niila 22 here. It's Tuesday morning. Itse batteri! Kattokaa. Wow! Wow! Looking! It's the mobile phone! Oh my, yes, it's working, yeah. Lähti mukavasti pielle tämä puhelin, tämmönen pieni herkku, tämmönen ihan pieni, jos on omat näppäimetkin. Oi, että pitää herkkuja, ei oo nettiä, ei oo mitään, niin ei täällä nuoriso ei tee täällä mitään, ne heittää vesilintua tällaisella, mutta kyllä minä allekirjoittanut, otan tästä puhelimen kyllä käteen ja lähden soittelemaan niin, että lähtee. En mä rupee mitään, että tarttisin tällaisessa puhelimessa mitään TikTokia tai mitään näppiäkään. Että mä rupeen snappäilemaan ja otteleen kuvia. Näin ruuan hinta kallistuu, kurkun kilohinta huitelee. 6 eurossa jo suomalaisen tavallisen kurkun hinta, 6 euroa on kilohinta. Se on ihan hirveä hinta. Kyllä me köyhät joudutaan kyykkyyn aika saatanasti. Ymmärtäkääs nyt, te rikkaat siellä kotikatsomon. Te siellä, jolloin pätäkkää mennä kauppaan, tuosta noin vaan mennä kauppaan ja ottaa ne tuotteet ja tulla pois sieltä ja haukotella vaan, että ei tunnu missään, ho ho ho. Näin, me joudutaan tyytyä siihen mäkärylliin, joka on halpaa. Se on yhteiskunnalle kallis lasku saada köyhät kyykystä ylös. Tommonen kuvakin löytyy. Entinen yhdistyspuhelin, Huawei ja Honorin yhdistyspuhelin tämä, niin ei tällaisissa tietyissä härpäkkeissä, niin ei niissä akku kestä edes puolta vuotta. Jos ne olisi puoli vuotta avaamatta ja mä avaan sen, niin siinä olisi akku loppu, ihan täysin olisi akku pimeä. Mutta nokialaiset porskuttaa, 1.5 vuodenkin jälkeen akku lähtee päälle, niin kuin junan vessa, tai onko siinä akkua, niin onhan siinä yli 1.5 akkua vielä jäljellä. Joo, joku siellä vaan ihmetteli, että miksi mä herkuttelen ja kerron näistä puhelimista, kun nää vaan on niitä 5/5. Noi tommoset tietynlaiset puhelimet, niin ne on niin, sanonko mistä. Niillä voi heittää vaikka vesilintua. Se pitää olla kunnon puhelin, eikä mikään tonne haista puhelin. Jos joku luulee, että tämä on paasausta, niin tämä ei ole paasasta, vaan minun oma mielipiteeni. Meikäläinen ei paasaa, vaan sanoo oman mielipiteen, johonka minulla on oikeus. Tadaa, jumppapallo!
Pääsen vähän tekemään jumppahommia, niin kuin tässä kuvassakin jumppaillaan aika rennosti ja reippaasti. Oikein hymyssä suin jumppaillaan aika lailla remppaillaan ja jumppaillaan. Jumppailen, niin. Näin. Jee. Bye bye, next time. Nina 22 here. Joo, taas sai käpy kyytiä, kun potkastaa, niin käpy saa taas kyytiä tässä matkalla, kun mennään. Se halkes non, niin se meni hajalle se käpy sitten. Halkes kahtia. Onko tässä nämä uudet polkupyörä, onko nämä uudet merkit tässä? Onko toi ja toi uudet merkit noi sitten? Toi on ainakin vaihdettu toi polkupyörä, eli toi polkupyöräilijän merkki on ainakin vaihdettu, missä on pelkkä polkupyörän merkki, missä on ainakin vaihdettu, kun siitä on otettu pois se. Se pyöräilijä on otettu sitä polkupyörän päältä pois. Kun sen takia se on otettu pois siitä, kun siinä mies on polkupyörän, istuu polkupyörän päällä tuossa polkupyörämerkissä. Sen takia se on otettu pois siitä se, kun se on niin kuin semmonen paha juttu. Mutta miksi sitten siihen on jätetty se polkupyörä ja se on miesten polkupyörä, kun sitä katsoo sitä merkkiä. Niin miksi ei sitä ole vaihdettu neutraalimpaan suuntaan, että se ei ole kummankaan sukupuolen polkupyörä. Tämä on selvästi miesten polkupyörä, kun tässä on tämä tankokin tällä tässä ylhäällä, tämä tankoviiva. Jos tätä tankoa ei olisi tässä, niin taisi naisten fillari, kun sitten kun on tämä alaviiva tänne, tämä alakoukkuviiva tänne, mitä mä nyt sormella osoitan, niin se olisi naisten fillari ja tämä on nyt miesten pyörä tässä. Kuka se on halunnut sillä jättää, että siinä on miesten polkupyörä, eikä sellainen fillari, mikä ei ole kenenkään kummankaan sukupuolen pyörä. Ei naisten pyörä, eikä miesten pyörä. Kysympähän vaan, mutta ei sitä sen enempää. Kysympähän vaan. Nyt ei näy sorsia. Nyt ei ole sorsia paikalla. Vai on tuo joku lintu? Mulla en pystynyt kuvaamaan kunnolla. Siellä joku lintu siellä on, mutta ei ole sorsa. Mä en tiedä, onko se sorsa vai mikä lintu siellä on, mutta joku siellä on nytte. Vai oliko se lintu ollenkaan? Vai mikä sen pärstä siellä? Heiku, onko se lintu ollenkaan? Vai hetkinen. Taitaa se joku se on, mutta en tiedä mikä, onko se lintu vai ei. Taitaa se joku olla, kivi se on, ei kun lintu tai kivi, en mä nyt hetkinen, mä yritän kattoo just. Sit päästään miettimään vielä kotiin sitä, miten toteuttaa se jumppapallovideon. No niin, lähdetään nyt sitten katselemaan. Täällä ollaan. Voin tulla tähän lähemmäksi katselemaan. Huh, mitä pomppaamista. Voi morjes. Sellaista tällä kertaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Voi jumpata tässä sitten. Pallon päällä sitten jumpata. Niin kuin tässä kuvassakin jumpataan. No niin, nyt on testattu jumppapalloja. Toimii loistavasti. Mitäs muita jumppaa tässä oli? Vielä yksi oli tämmönen, että pidetään jalka täällä, yksi jalka tässä pallon päällä ja tästä sitten. Jumpattiin jotenkin, en tiedä siinä kuvassa jotenkin. Jumppailemisiin, näkemisiin, seuraavaan kertaan. Thanks for watching my videos. Niilo 2222 here. Thanks for watching my videos. Hyvän olon juukurtti. Pa-la-la-la-la-la-la. Mämmikoura, kunnon mämmikoura. 5/5. Voi. Ei sitten laitetakaan. Voi, sinne meni, että pätkähti, kyllä vituttaa. Voi saatana. Voi, mä en tiedä miten mä tän sanoisin, kun vituttaa. Oikeesti nyt vituttaa. Tekis mieli puristaa tääkin ihan tuusan nuskaksi, niin että oikein tästä jogurtit tekis mieli
puristaa tää ihan tuusan nuuskaksi, että jogurtit lentää joka paikkaan tästä. Näin sinä käy, kun rupee vituttaa. Syön tän pelkästään tällaisena naamariin, kun olisin syönyt noitten murojen kanssa, mutta kun ne murot on tuossa lattialla ja pöydällä. Tädä, näin. Ne on lattialla kaikki vaan. Nuikahtaako sinulta mitään koskaan käsistä tavaroita? Näin, että hermot olis mennyt.